Parhaat nettikasinot ja bonukset löydät osoitteesta casinoprofessor.com. Tervetuloa Casinoproffan uuden videon pariin. Tänään esittelyssä Kirsikka Casino. Virolainen lisenssi tällä kasinolla on ja suunniteltu niin kuin suomalaisia pelaajia varten. Ja by the way, menkääs katsoa nämä meidän uudistuneet sivut. On aika selkeästi luettavissa nyt nämä kaikki hommat. Mä oon nyt täällä Kirsikka Casino kokemuksia ja arvostelusivulla lukemassa juuri, että millainen kasino tämä oikein on. Suosittelen meneen meidän uudistuneelle nettisivuille etsimään itselle sopivia kasinoita, jos sieltä sattuu selattia löytymään. Täällä Netentia, Play & Go:ta, Quickspinia, Red Tigeria, Pragmatic, Push Gaming, No Limit City ja Big Time Gamingit löytyy ainakin Kirsikka Casinolta. Ja muutama muukin tietenkin. Ei muuta kuin mennään koittaa, mä pistän sinne 50 sisään. Katsotaan millainen tuuri tänään on tinkellä. No niin, siellä on 50 sisällä. 59 euroa saatiin jonkun verran sitten bonusrahaa siihen päälle, niin kuin siinä lukikin tuolla kokemuksia sivulla Casinoproffalla, että sitten jotain pikku bonusrahaa siihen saa. 59 euroa täällä on ja meidän koolta on tullut uusi peli, mitä mulle on suositeltukin muutaman katsojan toimesta, eli tämä Ankh of Anubis. Katsomaan millainen peli se nyt sitten on. Testaamme pelin potentiaalia. Joku katsoja tästä oli Discordiin laittanutkin mun mielestä jonkun voittokuvankin jo, että osunut aika mukavasti. Tällaisia, sehän suti sen nyt yhdellä yli, mutta näitä pitäisi kolmessa saada taas yhdellä yli. Kylläpä nyt rylläs. No ainakin se tiisailee, josko nyt osuiskin sitten jo. Ei vielä, ei vielä. 80. Ihan hyviä linjavoittoja tää puskee sitten. Kyllä siinä priimaa oli jonkin verran tietty, että priimalla pitääkin ihan hyvät linjavoitot yleensä tulla. Katsotaan nyt osuuko nuo pyramidit. Aika monessa Play & Go-pelissä muuten on pyramidi symbolina. Voita panoksesi jopa 15 000 kertaisena. Vähän toi 70 senttiäkin kelpasi 15 000 kertaisena jo. 42 senttiä. Siinä ei ihan priimalinja mennyt niin hyvin. 20 spinniä meni nyt. Pari kertaa se tiisas, oikein niin kuin huolella tiisas kertaalla. Annetaan uudet 20 spinniä tällä 70. Jax. Siinä oli aika hyvä linja. Aha, toi on niinku wildi olevina. Joo joo, kelpaa, kelpaa. Vähän erikoiset linjat tässä, mutta ei haittaa silloin kun niitä voittoja tulee. Jaskaa ruutu täynnä, Jack. Vielä kun ne pyramidit sais osumaan, niin sehän olisi tälle videolle hyvä. Ja aika monesti mä hyppään vaan suoraan niin sanoen syvään päähän näissä peleissä. Suoraan pelaamaan ja sitten ihmettelen 50 spinnin jälkeen, että mitähän tässä nyt mikäkin maksaa ja mitä mikäkin symboli tekee. Ah, tuo Anubis Wildi, tuo on aika kova toi systeemi. Ah, skatterit on ollut tollattiakin jossain välissä. Mitäs ne pyramidit sitten on? Free spinsit ja skatterit. Jaha, täällä on, niinku, täällä on vaikka kuinka monta eri toimintoista taas. Wildi. Kymppiäksä tällä tota panoksella viisäksenä. No, kuningatar ja Jacki samanarvoisia. Sitten nää kuninkaalliset. Parikymmentä spinniä tähän nyt vielä. Josko nyt jo osuisi joku bonuspeli. Joku toinen olisi saattanut vaihtaa panostaja tuossa vaiheessa, kun ei se muuta ole tehnyt, kun tiisa nyt tulee megatiisillä pyramidi. Joko nyt yksi edes osu, please? No ei tietenkään, kun sinne tulee wildi pääty. Joo, vaihdetaan peliä. Hyvä vaihtaa, kun jäi voitto tosta taustalle. Finns Golden Taverni, mennään koittaa sitä. Uusi versio Finnistä, netenttiläinen.
Finandes Firdis Pin, se ei jotenkin iskenyt kyllä meikällä. En tiedä, onko tää nyt sitten pari, että tosta ei nouse panos, vaan sitten nousee kolikon arvo. 25 pinniä. 34 euroa rahnoa. Let's go! Niin toi arkku pitää saada toimitettua nyt sitten tuonne. Vähän niin sama juttu kuin siinä avain pitää saada sinne lukkoon toimitettua siinä. Pirlispinnissä. No sinne tulee niin wildeja pari. No siinä on kauhea kasa wildeja. Nyt pitäisi kyllä vähän puskea voittoakin. Harmi, että tuolla on kaksi noita päällekkäin. Vielä jatkuu. Taitaa. Ei, kyllä sinne tulee kolikot vielä osuun, mutta yksi wildi tuli siitä vielä. Ei se kauhean kauaksi arkku jäänyt, mutta jotain voittoja tuli kuitenkin. Uudet 25. Ei se paljon ainakaan saldoa tiputtanut vielä. Jos tää 50 spinnin aikana vaikka bonuksenkin meille näyttäisi, niin se olisi jo hauska. Wildit vierekkään siinä. Sinne tulee wildeja lisää muualtakin. Nyt on aika hyvät määrät kyllä, paitsi että tuleeko niitä wildeja lisää. Eihän niitä nyt sitten tulee sinne vielä. Ai jai, kun se meni tonne kulmaan, niin se ei sieltä auta mitään. Blimey! How about a bottle of rum? Kelpaa. Rommipullo kelpaa aina. Ei se taaskaan niinku hirveästi siitä lähtösummasta kyllä tota rahaa kuopannu. Annan tälle vielä 25 pinniä, koska ollaan 30 aldossa oltu jo monta kertaa. Nyt se kyllä vähän kuoppaa. Antaa mennä nyt spinnit loppuun. Parikymppiä jää saldoa ja sitten koitetaan vielä jotain muuta peliä. Paremmalla tuurilla mielellään. Oliko tosuu kertaalleen yläkerrasta? Nyt voisi tuo arkku tehdä omat taikansa vielä kertaalla ja kantaa meidät sinne bonukseen asti. Pari kertaa osuu. Oi meiti! Oi meiti! Vieläkin oli osuma siellä. Pullot meni niin kivuun toisista. On ollut kaksi wildia vierekkäin. Oi! God damn! 20 asti spinnailla. Eli kerran 60 sentillä ja sit mä pistän vielä eurolla spinnaan kerran. Viimeinen spinni tätä. Ihan sama idea kyllä kuin tossa Finanders Firli spinnissä, mutta vähän mukavampi katsoa, kun on uudet symbolit. 4,10 euroa. Vielä 4 kertaa pääsee siis pinnaan, jos mitään maksuja ei tule, mutta sitten tulee 10 senttiä. Se nyt ei ihan vielä hirveästi lämmitä mieltä. Viimeinen spinni. Joo. Ja katsotaan, mitä muita täältä löytyy. 20 euroa on kassaa rahaa jäljellä, niin ei tässä ihan kauhean montaa peliä varmaan sitten enää pystytä pelaamaan, ellei joku peli sitten kärväytä vielä. Voisi koittaa tuota Eagle Ridges-nimistä slottia. Tätä en ole ainakaan pelannut, Red Tiger-lainen peli. Vähän on karun näköinen. Bonussaldo 9 euroa, oma saldo 11 euroa. 80 sentin betti. Meikäläinen on nyt on panoksen päällä tossa. Pistin sinne 80 senttiä siinä. Sitä ei nyt näy. Jaha, Eagle Ridges. Siinä on kuningatarta kyllä sen verran paljon, että ois perhana heittänyt ton Eaglesin. Jaha, kurkoja. Voitto tuolta alhaalta, sitä ei äskeisestä näkynyt, ja nyt näette tuon panoksenkin tuolta alhaalta. Kotkan kierrokset.
Montako niitä pitää osua? Kuinka kauan toi tuossa pyörii tuo kotkan kierros? Mutta ruudulla ei. No, eihän ne nyt voinut osua sitten. Se näkyy tuolla. Oho, nyt on vähän ehkä rahanoo kotiopäin. 10-8. No. Ja heti perään tämmönen toinen. 2,56€. 17€ saldo. Tossa sitä saldoa nyt ei näy, koska nyt toi puhuveli. No niin, no se on se nyt jotain pakko olla. Harmi, että tossa oli väärä symboli välissä. 20€ saldo tällä hetkellä, eli lähtö summassa ollaan. Kaalataan pikkasen vielä lisää. Hirvetä häsläämistä tämän skaalaamisen kanssa. Nyt näkyy saldo tuolla ylhäällä ja näkyy panos tuolla alhaalla. Ei kai se ole muuta kuin mentävä sitten upparikasta ja rutiköyhä, eli euron petti 20 spinniä. Nyt olisi hyvä sitten saada tuommoisia isompia voittoja. No siitä heti vähän kotkaa. Harmi, että tuohon ei osunut. 2,40€ ensimmäisellä spinnillä, tokalla spinnillä ja kolmannella spinnillä. Ei sitten yhtään lisää. Hoppa. Mennään vähän turhaa hätästä tahtia. Painaa pikaklikkiä. Nyt olisi susi ollut ekalla riilillä hyvä. Harmi, ettei tosta tullut. Noni, nyt. Ai ai ai. Se heittää sinne varmaan kurkon takka kympi. No kotka. Se on jo pienempi kärvähdys. Olisiko 20? 18€. No, 18x. Saatiin spinnien hinnat takaisin, kun ollaan voitettu 2€ sillä ekalla spinnillä ja nyt 18 tällä. Päästään uudestaan spinnaa 20 kertaa. Kotka vaihtaa symboleja suuria voittoja varten. Miksei kotkan kierroksissa osu sitten ikinä mitään kunnollista siihen? No nyt se kotka ja puhvelit ruutu. Ei, kymppi. Kuningatar, no. Parempi kuningatar on kai maksamaa kuin kymppi, taikka onkin. Ja kyllä vähän 13 spinniä jäljellä ja 27€ saldo enää jäljellä. Kamaa nyt sitä priimaa ja ei. Jaa, tässäkin on tuo tiisitoiminto. Onko tää nyt sitten? Ei. Mitähän tuo kotka? Joo, tossa kun olisi nyt kotka tullut. Itto viekö. Eli varmaan pitää saada toinen tämmönen samanlainen. Mahdotto. No, tiisailee se ainakin. Mahdotonta saada se kyllä, mutta tiisailee. En tiedä, kuinka usein tuo osuu. Ja tuolla se on varmaan lukenut monta kertaa, mutta mä en ole kiinnittänyt tonne vielä huomioon. 5€. 14€ ja annaa mennä 20 spinniä uudestaan. Mä luulen, että nyt se saldo menee nolliin. Osuppa, please. Please. Joo, nyt tulee kotka vielä. Jääkö sinne mitä? Siinä olisi sudelle paikka. Ei. Susi, kun olisi osunut, niin se olisi ollut kärvähdys. Röllää. Röllää pahemmanpuoleisesti. Kotka vaihtaa symboleja suuria voittoja varten. Ei, taas olisi ollut suden paikka siinä hienosti. Neljännelle riilille asti. No nyt se röllää sitten oikein niinku urakalla taas. Joo, kiitos. Ei. 3,54 ja 5 pinniä jäljellä. Kyllä se saldo menee pakkaselle nyt. 54 senttiä.
Ja näin, varat eivät riitä. 50 senttiä vielä on vielä. Pyöräytämme 40 sentillä tämän videon luultavammin viimeisen spinnin. 3 pelin video tästä nyt tulee. Mennään nyt täältä vielä kattoon etusivu. Täällä on joulukalenteritoiminto. Talleta 30, niin saat 45 ilmaiskerrosta Reactusiin. Karkantuun on kuin joulupukki. Lahjo itsellesi ilmaiskierrokset. Jaha, sitten mulla meni tuo... Onhan täällä pelejä vaikka kuinka paljon. Meni toi spinnitoiminto päälle, että tää hiiri spinnaa automaattisesti alaspäin. Täällähän on pelejä vaikka kuinka paljon. Näytän lisää pelejä vielä, kun tää lista loppuu. Juu. Kyllä täällä niinku pelivalikoimaa on ihan riittävästi. Novomaticit loistaa kai poissaolollaan, mutta... Muuten on kyllä. Etsi peliä, se on, lukee tuolla vasemmalla. Mä katson, että löytyykö täältä Book of Ra. Ei löydy, eli Novot loistaa poissaolollaan, mutta muuten on varmaan kaikki, mitä pitääkin. Eli kyllä täältä vähän löytyy jokaiselle jotakin pelivalikoimasta. Eipä siinä, nähdään taas striimien parissa. Tällä kertaa meni 50, kyllä melko nopealla tahdilla kuoppaa, mutta täytyy sanoa, että tämä Eagle Riches, niin siinä... Vähän piilee jonkin sortin potentiaalikin. Eipä siinä, nähdään todellakin striimeissä lisää. Minä kiitän, Jommariesta.